Oletko koskaan huomannut, että on olemassa ihmisiä, joilla tuntuu olevan salainen sopimus rahan kanssa? Ihmisiä, jotka puhuvat ja universumi vastaa, jotka julistavat ja yltäkylläisyys ilmestyy, jotka värähtelevät näkymättömällä taajuudella, mutta niin todellisella, että se siirtää taloudellisia vuoria. Tänään tulet löytämään tämän taajuuden. Opit tarkan sanan, joka saa universumin juonittelemaan puolestasi. Se ei ole taikuutta, se on puhdasta henkistä tiedettä. Kun useimmat kerjäävät yltäkylläisyyttä, sinä tulet käskemään sitä. Kun toiset rukoilevat tilaisuuksia, sinä luot ne. Koska on julma ero niiden välillä, jotka pyytävät, ja niiden, jotka julistavat. Niiden välillä, jotka odottavat, ja niiden, jotka päättävät. 1980-luvulla, kun maailma vajosi suureen lamaan ja miljoonat menettivät kaiken, eräs nainen nimeltä Aino löysi jotain vallankumouksellista. Kun pankit kaatuivat ja kokonaiset perheet kerjäsivät leipää, hän opetti totuutta, joka haastoi kaiken niukkuuden logiikan. Aino huomasi, että äänemme kantaa taajuuksia, jotka universumi tunnistaa välittömästi. Että tietyt sanat eivät ainoastaan viesti, vaan ne käskevät. Että on olemassa tietty ääni, tarkka värähtely, joka aktivoi näkymättömiä voimia eduksemme. Hän löysi, että raha ei ole kuollutta ainetta. Se on elävää energiaa, ja kuten kaikki energia, se vastaa täsmällisiin käskyihin. Käskyihin, joita useimmat eivät koskaan oppineet antamaan. Oletko koskaan huomannut, kuinka jotkut ihmiset vetävät rahaa puoleensa vaivattomasti? Kuinka tilaisuudet yksinkertaisesti ilmestyvät heidän elämäänsä? Kuinka investoinnit, joiden piti epäonnistua, moninkertaistuvat heidän käsissään? He tuntevat salaisuuden. He puhuvat kieltä, jonka universumi ymmärtää. Tänään sinäkin opit. Tulet löytämään sanan, joka muuttaa kerjäläiset kuninkaiksi. Julistuksen, joka muuttaa kokonaisia taajuuksia. Äänen, joka saa mahdottoman taipumaan edessäsi. Mutta valmistaudu. Koska kun opit puhumaan tätä kieltä, elämäsi ei ole enää koskaan entisensä. Universumi alkaa työskennellä puolestasi tavoilla, jotka uhmaavat kaikkea rationaalista logiikkaa. Kysymys kuuluu, oletko valmis löytämään tämän sanan? Oletko valmistautunut aktivoimaan taajuuden, joka muuttaa paitsi pankkitilisi, myös koko taloudellisen identiteettisi? Koska se, mitä Aino löysi noina synkkinä laman aikoina, toimii edelleen tänään. Ja se voi muuttaa sinusta seuraavan yltäkylläisyyden kanavan, jonka maailma tarvitsee nähdä. Aino ei ollut tavallinen nainen. Kun maailma hänen ympärillään romahti taloudellisesti, hän löysi jotain, joka uhmaa kaikkea inhimillistä logiikkaa. Hän huomasi, että äänemme ei ainoastaan ilmaise ajatuksia. Äänemme ohjelmoi todellisuuksia. Kuvittele tämä. Jokainen suustasi lähtevä sana kantaa tiettyä taajuutta. Värähtelyä, joka kaikuu näkymättömien ulottuvuuksien läpi. Ja universumi, kuin kosmisen tietokone, vastaanottaa nämä käskyt ja toteuttaa ne kyseenalaistamatta. Useimmat ihmiset käyttävät ääntään valittamiseen, epäilemiseen, rajoitusten vahvistamiseen. He sanovat asioita kuten, minulla ei ole koskaan tarpeeksi rahaa, tai en ole hyvä rahankäyttäjä, tai rikas on se, joka syntyy rikkaaksi. Ja universumi, uskollinen palvelija, vastaa, niin olkoon. Mutta Aino löysi tämän yhtälön toisen puolen. Hän huomasi, että voimme käyttää samaa ääntä, samaa taajuutta, käskyttääksemme yltäkylläisyyttä, määrätäksemme menestystä, päättääksemme, että raha virtaa luoksemme, kuten joet löytävät meren. Sana, jonka hän löysi, ei ole raha, ei yltäkylläisyys, eikä mikään yksittäinen sana, jota kuvittelet. Se on jotain paljon voimakkaampaa. Se on täydellinen julistus, joka ohjelmoi taloudellisen identiteettisi uudelleen välittömästi. Tämä julistus toimii, koska se yhdistää 3 erehtymätöntä henkistä elementtiä. Ensinnäkin se vahvistaa jumalallisen oikeutesi menestykseen. Toiseksi se käskee energian virtausta nykyhetkessä. Kolmanneksi se määrittelee tavan, jolla yltäkylläisyyden tulee saapua luoksesi. Kun Aino opetti tämän lauseen ensimmäistä kertaa, ihmiset kertoivat välittömistä muutoksista. Odottamattomia shekkejä, tilaisuuksia ilmestymässä tyhjästä,
investointeja moninkertaistumassa. Velkoja maksettavan mahdottomia teitä pitkin. Miksi? Koska universumi tunnistaa henkisen auktoriteetin. Kun puhut sen vakaumuksella, joka tuntee jumalallisen alkuperänsä, kun julistat yltäkylläisyyttä luonnollisena oikeutena, näkymättömät voimat asettuvat riviin ilmentääkseen sanasi. Mutta salaisuuden sisällä on salaisuus. Sana toimii vain, kun lausut sen ehdottomalla varmuudella. Kun jokainen kehosi solu värähtelee samalla taajuudella kuin julistuksesi. Kun et ainoastaan puhu, vaan ilmennä totuuden, jota ilmaiset. Aino kutsui tätä sanaksi lihaksi tulleeksi. Hetki, jolloin henkinen julistus muuttuu henkilökohtaiseksi identiteetiksi. Kun et ainoastaan sano olevasi menestyksekäs, vaan sinusta tulee menestyksen ilmentymä itsessään. Ja tämä muutos alkaa nyt. Yhdellä ainoalla lauseella. Julistuksella, joka ohjelmoi uudelleen paitsi pankkitilisi, myös koko suhteesi yltäkylläisyyteen. Ehdoton julistuksen laki hallitsee koko taloudellista universumia. Se on näin yksinkertaista. Se, mitä julistat täydellä vakaumuksella, tulee hallitsevaksi todellisuudeksesi. Ei poikkeuksia, ei neuvotteluja. Mutta tässä on ongelma. Useimmat ihmiset eivät koskaan oppineet eroa toivomisen ja julistamisen välillä, pyytämisen ja käskyttämisen välillä, odottamisen ja päättämisen välillä. Kun toivot rahaa, asetat itsesi puutteen tilaan. Vahvistat, ettei sinulla ole sitä, että tarvitset sitä, että olet riippuvainen ulkoisista voimista. Ja universumi, aina uskollinen käskyillesi, pitää sinut juuri tässä tarpeen taajuudessa. Kun julistat menestystä, tapahtuu päinvastoin. Asetat itsesi lähteeksi, yltäkylläisyyden luonnolliseksi kanavaksi, ihmiseksi, jonka kautta universumin rikkaus ilmaisee itseään. Ja tämä uusi identiteetti muuttaa kaiken. Julistus, jonka Aino löysi, on tämä. Rikkauteni jumalallisen oikeuden nojalla virtaavat nyt luokseni yltäkylläisyyden vyöryinä. Pysähdy. Lue uudelleen. Tunne jokaisen sanan paino. Rikkauteni määrittää omistuksen. Ne eivät ole rikkauksia, joita haluat. Ne ovat rikkauksia, jotka ovat jo sinun, odottaen vain tulla tunnustetuiksi. Jumalallisen oikeuden nojalla poistaa syyllisyyden ja ansaitsemisen. Et pyydä palvelusta. Vaadit laillista henkistä perintöä. Virtaavat nyt käskee välitöntä toimintaa. Se ei ole tulevaisuutta. Se ei ole jonain päivänä. Se on nykyhetkeä. Se on liikettä, joka on jo alkanut. Luokseni ohjaa virtaa. Sinusta tulee magneettinen piste, johon kaikki tämä yltäkylläisyys keskittyy. Yltäkylläisyyden vyöryinä määrittelee intensiteetin. Se ei ole tippumista. Se on tulva. Luonnonvoima, jota ei voi hillitä. Kun lausut tämän lauseen ehdottomalla vakaumuksella, 3 asiaa tapahtuu samanaikaisesti. Ensinnäkin, taloudellinen identiteettisi kirjoittuu välittömästi uudelleen. Toiseksi, lähetät taajuuden, joka resonoi yltäkylläisten tilaisuuksien kanssa. Kolmanneksi, aktivoit näkymättömiä voimia, jotka alkavat juonitella puolestasi. Mutta varo. Tämä ei ole maaginen kaava mekaanisesti toistettavaksi. Se on muutosportaali, joka vaatii täydellisen läsnäolosi. Jokaisen sanan on tultava olemuksesi keskipisteestä. Jokaisen tavun on kannettava varmuutta siitä, kuka sinä todella olet. Koska universumi ei vastaa tyhjiin sanoihin, se vastaa ilmennettyihin totuuksiin. Julistuksiin, jotka syntyvät jumalallisesta olemuksestasi ja kaikuivat läpi koko olemassaolosi. Kun lausut tämän lauseen kuin tuntisit todellisen voimasi, kun jokainen kehosi solu värähtelee harmoniassa tämän totuuden kanssa, mahdottomasta tulee väistämätöntä. Ja yltäkylläisyys löytää lopulta tiensä luoksesi. Nyt siirrymme siihen, mikä todella merkitsee. Sinä, vastustuksesi, salaiset pelkosi. Kaikki hiljaiset tavat, joilla karkotat juuri sen, mitä eniten haluat. Koska kun unelmoit yltäkylläisyydestä, osa sinusta työskentelee sitä vastaan. Kun julistat menestystä, syvimmät ajatuksesi kuiskaavat rajoitusta. Ja tämä sisäinen ristiriita pitää sinut jumissa samassa taloudellisessa paikassa vuosien ajan. Kuinka monta kertaa olet sabotoinut tilaisuuden peläten, ettet ansaitse sitä?
Kuinka monta kertaa kieltäytynyt avusta, koska tunsit itsesi arvottomaksi? Kuinka monta kertaa olet alentanut hintoja, odotuksiasi, unelmiasi, koska sisäinen ääni sanoi, että pyysit liikaa? Tuo ääni ei ole sinun. Se on kaiku vanhoista ohjelmoinneista, sukupolvista, jotka oppivat, että raha on likaista, että rikkaat ovat ahneita, että menestys on syntiä, ja sinä perit nämä rajoittavat taajuudet edes huomaamatta. Mutta katso julmaa ironiaa. Kun kantat syyllisyyttä yltäkylläisyyden toivomisesta, universumi kirjaimellisesti odottaa toimittaakseen sen. Kun vähättelet itseäsi halutessasi enemmän, näkymättömät voimat ovat linjassa ilmentääkseen rohkeimmat käskysi. Ongelma ei ole koskaan ollut kykysi vetää rahaa puoleesi. Ongelma on se, että vedät puoleesi ja karkotat samanaikaisesti. Pyydät yltäkylläisyyttä aamulla ja vahvistat niukkuutta illalla. Julistat menestystä ja sitten rankaiset itseäsi materialistina olemisesta. Tämä sisäinen sota pitää sinut pyörimässä ympyrää. Se saa tilaisuudet ilmestymään ja katoamaan. Se muuttaa julistuksesi tyhjiksi sanoiksi, koska universumi ei voi toimittaa sitä, mitä hylkäät energisesti. Se ei voi ilmentää sitä, mitä salaa uskot ettet ansaitse. Se ei voi kunnioittaa käskyjä, jotka itse peruutat epäilyillä ja peloilla. Tässä on siis ensimmäinen vapautuksesi. Lakkaa tuntemasta syyllisyyttä rikkauden toivomisesta. Lakkaa pyytämästä anteeksi, että haluat enemmän. Lakkaa vähättelemästä unelmiasi miellyttääksesi ihmisiä, jotka eivät edes pysty maksamaan omia laskujaan. Yltäkylläisyys on henkinen oikeutesi. Menestys on jumalallinen perintösi. Ja joka kerta kun kiellät tämän, joka kerta kun teet itsestäsi pienemmän taloudellisesti, et ole nöyrä. Olet kiittämätön niitä äärettömiä mahdollisuuksia kohtaan, jotka universumi on asettanut käyttöösi. Julistus, jonka Aino löysi, toimii vain, kun lopetat taistelun omaa suuruuttasi vastaan. Kun hyväksyt, että sinut luotiin menestymään. Kun omaksut identiteettisi universumin yltäkylläisyyden luonnollisena kanavana. Ja tämä hyväksyntä alkaa nyt. Yhdellä yksinkertaisella päätöksellä. Lopettaa itsensä sabotoiminen ja alkaa kunnioittaa itseään. Puhutaanpa vastustuksesi todellisesta hinnasta. Siitä, mitä menetät joka sekunti, kun olet sodassa oman menestyksesi kanssa. Katso pankkitiliäsi. Katso menetettyjä tilaisuuksiasi. Katso kaikkia niitä hetkiä, jolloin raha oli siinä edessäsi ja sinä karkotit sen arvottomuuden ajatuksilla. Joka kerta kun ajattelet, tämä on liian kallista minulle, ohjelmoit niukkuutta. Joka kerta kun sanot, en voi maksaa, vahvistat rajoitusta. Joka kerta kun vähättelet itseäsi taloudellisesti, peruutat yltäkylläisyyden käskyjä, jotka olivat jo liikkeessä. Ja kun elät tätä sisäistä ristiriitaa, tarkkailet toisia ihmisiä ilmentämässä juuri sitä, mitä salaa toivot. Näet tilaisuuksien kolkuttavan heidän ovelleen, kun taas omasi haihtuvat ilmaan. Kysyt itseltäsi, miksi universumi suosii joitakin ja unohtaa toiset. Totuus on julma. Universumi ei unohda ketään. Sinä itse lähetät ristiriitaisia signaaleja. Pyydät yltäkylläisyyttä suullasi ja hylkäät sen sydämelläsi. Julistat menestystä aamulla ja vahvistat köyhyyttä iltapäivällä. Kuinka monta liiketoimintatilaisuutta olet jo kieltäytynyt pelon vuoksi? Kuinka monta investointia olet jättänyt väliin epävarmuuden takia? Kuinka monta kertaa olet alentanut hintoja, koska uskoit, ettet ollut sen arvoinen? Jokainen tällainen valinta on ääni omaa yltäkylläisyyttäsi vastaan. Se on hiljainen julistus siitä, ettet ansaitse enempää, että sinun on tyydyttävä vähempään, että menestys on muille, ei koskaan sinulle, mutta tänään se muuttuu. Tänään kohtaat totuuden peilin ja näet, kuinka paljon voimaa olet tuhlannut ruokkimalla pelkoja, jotka eivät edes ole sinun. Koska joka kerta kun vaientat taloudellisen totuutesi, joka kerta kun hyväksyt vähemmän kuin ansaitset, joka kerta kun vähättelet itseäsi mahtuaksesi muiden odotuksiin, et ole vaatimaton. Olet pelkuri. Petät luottamuksen, jonka universumi on asettanut sinuun. Tuhlaat kykyjä, jotka annettiin menestyksen luomiseen. Kiellet sinun tehtäväsi yltäkylläisyyden kanavana tässä maailmassa.
Ja mikä on traagisinta? Kun piiloudut taloudelliselta suuruudeltasi, on olemassa ihmisiä, jotka tarvitsevat palveluita, joita voit tarjota. Unelmia, jotka riippuvat menestyksestä, jonka voit luoda. Muutoksia, jotka tapahtuvat vain, kun omaksut täysin voimasi luoda vaurautta. Vastustuksesi yltäkylläisyyttä kohtaan ei vaikuta vain sinuun. Se vaikuttaa kaikkiin, jotka voisivat hyötyä täydestä menestyksestäsi. Lopeta siis lykkääminen. Lakkaa vähättelemästä itseäsi. Lakkaa kieltämästä sitä, minkä universumi on jo vahvistanut sinusta. Synnyit menestymään. Nyt siirrymme siihen, mikä todella merkitsee. Harjoitukseen, joka muuttaa tämän ymmärryksen todelliseksi voimaksi. Rituaaliin, joka aktivoi yltäkylläisyyden taajuuden energiakentässäsi. 21 peräkkäisenä päivänä omaksut pyhän rutiinin. Joka aamu herätessäsi, ennen kuin tarkistat viestejä tai otat yhteyttä ulkomaailmaan, asettaudut peilin eteen. Katso omiin silmiisi. Hengitä syvään 3 kertaa. Ja sitten, kaikella vakaumuksella, joka olemuksessasi on, julista ääneen. Rikkauteni jumalallisen oikeuden nojalla virtaavat nyt luokseni yltäkylläisyyden vyöryinä. Mutta älä puhu mekaanisesti. Tunne jokainen sana. Anna sen resonoida jokaisen kehosi solun läpi. Anna tämän totuuden levitä läpi tietoisuutesi kuin muste veteen. Julistaessasi visualisoi tilaisuuksien virtoja virtaavan kohti sinua. Näe sopimuksia allekirjoitettavan. Näe investointien moninkertaistuvan. Näe kaikki luovat tavat, joita universumi voi käyttää toimittaakseen menestystä elämääsi. Julistuksen jälkeen kirjoita muistiin 3 konkreettista toimenpidettä, jotka voit tehdä sinä päivänä kunnioittaaksesi uutta menestyksekästä identiteettiäsi. Ne voivat olla tärkeitä puheluita, rohkeita ehdotuksia, investointeja itseesi, keskusteluja, joita olet lykännyt. Illalla, ennen nukkumaan menoa, toista julistus uudelleen. Mutta tällä kertaa lisää kiitollisuus niistä yltäkylläisyyksistä, jotka ovat jo alkaneet liikkua kohti sinua, vaikka ne eivät vielä olisikaan näkyvissä. Koska universumi työskentelee ensin näkymättömällä kentällä, tilaisuudet asettuvat linjaan ennen ilmestymistään. Oikeat ihmiset valmistellaan ennen elämääsi astumista. Resurssit järjestäytyvät ennen ilmenemistään. Näiden 21 päivän aikana huomaat vastustusten nousevan. Epäilyksen ajatuksia. Vanhoja pelkoja palaavan pintaan. Sisäisiä ääniä kyseenalaistamassa, ansaitsetko todella niin paljon yltäkylläisyyttä? Kun näin tapahtuu, älä taistele, vain tarkkaile. Tunnista nämä vastustukset vanhoiksi ohjelmoinneiksi, jotka yrittävät pitää sinut tutussa paikassa, ja sitten entistä suuremmalla vakaumuksella toista julistuksesi. Koska joka kerta kun valitset yltäkylläisyyden totuuden niukkuuden valheen sijaan, vahvistat uutta taloudellista identiteettiäsi. Jokainen tietoinen toisto on ääni menestyksesi puolesta. Ja 21 päivän lopussa et ole enää sama ihminen, joka aloitti tämän rituaalin. Taajuutesi on muuttunut. Läsnäolosi kantaa erilaista auktoriteettia. Ja ympäröivä maailma alkaa heijastaa tätä sisäistä muutosta tavoilla, jotka yllättävät jopa sinut. Yltäkylläisyys, joka on aina ollut sinun, löytää lopulta tiensä takaisin kotiin. Jotain on muuttunut sinussa tämän matkan alusta lähtien. Minä voin tuntea sen. Sinä voit tuntea sen. Universumi voi tuntea sen. Koska se, joka aloitti tämän sisällön katsomisen, ei ole se, joka sen lopettaa. Henkilö, joka epäili omaa kykyään menestyä, ei ole sama, joka nyt kantaa voimakkainta yltäkylläisyyttä koskevaa julistusta. Et ole enää joku, joka pyytää rahaa. Olet joku, joka käskee menestystä. Et ole enää joku, joka odottaa tilaisuuksia. Olet joku, joka luo ne. Et ole enää joku, joka kerjää yltäkylläisyyttä. Olet yltäkylläisyyden ilmentymä itsessään ihmishahmossa. Ja tämä muutos alkaa tästä hetkestä. Jokainen sanasi kantaa uutta auktoriteettia. Jokainen ajatus rahasta värähtelee korkealla taajuudella. Jokainen tekemäsi toimenpide on linjassa todellisen menestyksekkään identiteettisi kanssa. Julista kanssani,
Nyt viimeisen kerran. Rikkauteni jumalallisen oikeuden nojalla virtaavat nyt luokseni yltäkylläisyyden vyöryinä. Tunne, kuinka nämä sanat kaikuivat eri tavalla nyt, kuinka ne kantavat painoa, varmuutta, voimaa, jota ei ollut ennen. Koska et enää toista lausetta. Ilmaiset syvintä totuuttasi. Universumi kuuli. Näkymättömät voimat asettuivat riviin. Mikä oli potentiaalia, on nyt liikettä. Mikä oli mahdollisuus, on nyt väistämättömyyttä. Lähiviikkoina, kuukausina, vuosina tulet todistamaan taloudellisia ihmeitä, jotka uhmaavat kaikkea rationaalista logiikkaa. Tilaisuuksia ilmestymässä tyhjästä. Oikeita ihmisiä saapumassa elämääsi. Resursseja moninkertaistumassa mahdottomilla tavoilla. Ja kun näin tapahtuu, kun yltäkylläisyys alkaa virrata vyörynä, muista tämä totuus. Se ei ollut onnea. Se oli sinun käskysi. Se ei ollut sattumaa. Se oli sinun ilmentynyt julistuksesi. Jos tämä viesti herätti jotain sinussa, jos tunsit taloudellisen identiteettisi muuttuvan, jätä kommentti jakaen, mikä osa kosketti sydäntäsi eniten. Tykkää tästä videosta, jotta useammat ihmiset löytävät tämän ikivanhan salaisuuden. Tilaa kanava jatkaaksesi elämää muuttavien totuuksien vastaanottamista. Ja jos tunnet jonkun, jonka tarvitsee kuulla tämä sana, joka liikuttaa universumia, jaa se nyt. Koska moninkertaistettu yltäkylläisyys on tehostettua yltäkylläisyyttä. Olet nyt virallinen menestyksen kanava tässä maailmassa. Olet elävä todiste siitä, että universumi juonittelee sen hyväksi, joka tuntee oman suuruutensa. Rikkauteni, jumalallisen oikeuden nojalla, virtaavat nyt luokseni yltäkylläisyyden vyöryinä. Niin on. Niin tulee olemaan. Niin on juuri nyt.